Marianne Vikkula, olet tosi nuori, jos ajatellaan yrittäjä, skeneä. Olet opiskelija myös. Ja aiemmin olet ollut niin kuin, vapaaehtoistyössä täällä Slushissa ja siitä pikkuhiljaa noussut jopa tälle paikalle toimitusjohtajaksi. Niin kerro, mitä menestymiseen tarvitaan? Erittäin hyvä kysymys. Slushissa nyt oikeastaan ollut ennen kaikkea mun mielestä kahden asian, tai tosi paljon niin kuin meillä on kaksi asiaa siinä ytimessä. Ensimmäinen niistä on ollut jatkuva halu oppia. Slush tarjoaa ihan niin paljon mahdollisuuksia, kun itse vaan haluaa oppia tehdä lisää ja lähteä tekemään uusia asioita. Niin sellainen jatkuva oppimisen palo ja uuden tekeminen on ainakin ollut mulle sillä tosi isossa osassa. Ja toinen on niinku muiden ihmisten, sun ympärillä olevien ihmisten heiltä niinku, samalla oppinen, mutta myös niinku huomioiminen ja sen niinku tiimihengen luominen oikeastaan.